kirjoittaa kirjassaan sen, että vammaiset useimmiten nähdään juuri vammaisina eikä omina itsenään. Tämä mies on lyhytkasvuinen, sokea ja liikuntavammainen. Siitä huolimatta hän on kirjoittanut kirjan, tekee väitöskirjaa ja työskentelee psykoterapeuttina. Ai miten niin siitä huolimatta? Kuka on sanonut, ettei sokea voisi tehdä väitöskirjaa? Juuri tällaista asennetta Petri Mykkänen kavahtaa. Hän kirjoittaakin kirjassaan Exist de blinda seenet, että paljon pahempaa kuin se, että ei itse pysty näkemään, on se, ettei tule nähdyksi sellaisena ihmisenä kuin oikeastaan on. Minusta ihmiset yleensä on mukavia ja haluaa ymmärtää ja auttaa. Se on se normaali tilanne. Jos ihmiset ei onnistu siihen, se riippuu, että niillä ei ole tarpeeksi tietoja. Kirjassa esitellään viiltävän humoristisesti tällaisia hyvää tarkoittavia ihmistyyppejä. Kotisamarialaiseksi nimetty ihmistyyppi haluaa holhota ja huutaa kaupassa kovaan ääneen, että täällä on rullatuolissa oleva mies, joka tarvitsee apua. Vapaa-ajan ohjaajatyyppi puolestaan haluaa olla reilu ja möläyttää, että on se niin kiva, että te vammaisetkin käytte kapakassa. Outsider taas on elämän murjoma tyyppi, joka kertoo vammaiselle koko elämän tarinansa kuin vertaiselleen tosi ystävälle. Mutta toki Mykkänen nauraa myös omalle inhimillisyydelleen, kuten sille, miten hän osaa käyttää hyväksi vammaisuuttaan. Esimerkkinä vaikkapa se, että lukuisilla matkoillaan tullimiehet eivät ole koskaan tohtineet tarkastaa häntä, vaikka apuvälinelaukussa onkin silloin tällöin köllöttänyt viskipullo. Tekeekö se koskaan kipeää nauraa itselleen? Ei ikinä. Se on varmaan eniten mukavimpia nauria. Se on iso vaara, niin se ottaa itseni liian tosissaan.